Okei, mä pistän naati sinne. Jep. Oliks se siellä? Oli. Mä menen alhaat sisään takaa. Etuovel nyt! Tain. Tain se. Nice. One down. Siellä on vissiin toinen siellä älykkyyshuoneessa. Juu. Onko se missä? Se on tässä käytävässä tulee. Mä oon tässä takaovella. Okei, mä tuun etuovel katto. Joo. Onko se sun flashlightti? Ei oo, se on sen. Mä heitän toisen naatin sinne ylös. Ei, se on alakerras. Ui vittu, joo niin on, mä sanon. Ja se oli tässä käytävässä mun kanssa. Toinen naatti. Sain se. Missä on sait se? Sinne eka sivuhuoneeseen sit käytävällä. Ai joo, se meni sinne. Siellä on vielä joku, juokseks sä? En juokse, mä olen ulkolataamassa haulikkoja hiilaamassa. Ja tää ei ollut sama äijä. Tapoin just jonkun. Mitä vittu? Mitä se oli?